Petra. Hän nyt... On tätä konetta ennemmin. Miten menee? Ora Bronsu kans. Elämä voittamaan, jaha. Kippee ollut. Tää konfau. Sitä mukana. Eli Axe Reverse.
Niin, onks ollut kippee? Aa, kiekun kattominen. Oho, oho. Nyt on ollut pitkä reissu. Okei. Okay. Ja tota... Noita numeroita saa vähän odottaa. Fuel. Ja siellä mä siitä taas.
sitä vähän oudolta nyt kyllä. Ei se mitään, ei se mitään. Kuis se sillain, kuis se sillain kiekko katoo oikein? Tää voi pelkä Jaffan kanssa katsoa. Vahingossa muutama. Vahingossa kaadoin selälleni ja pullo lensi suuhun. Kyllä, kyllä.
Oi. Ai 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 ai. Heikka. Ei se nyt siihen ajattelemaan leikkaannut, kuule leikkaamaan vaan.
Okei, katsellaan. Moi. Bronze.
Max landing weight.
Jumittekö nyt tähän vai? Joo. Kuten kuvasta näkyy, niin frame rateit on saatu nyt aika hyvin kohdalleen. Kaksi kertaa mä asensin uudelleen tämän mielessä vähän.
Ai, ai. Oi, boy. Frozen, oliko Miamissa kivaa? Kos tulit takaisin sieltä? Ei olisi kyllä kiva, jos se tähän nyt hajoaisi. Tää ei olisi kyllä kiva.
kaks tää.
Mini traffic, Lufthansa 7, Victor Tango, shortly turning right base runway 26 left, Munich. Any traffic, Lufthansa 7, Victor Tango, right base 26 left, meaning. $2,500. Munich traffic, 229 Victor Tango, holding point 26 left, come up Charlie 5, Sierra 6, Sierra Bravo 1. Mini traffic, Lufthansa 7, Victor Tango, 8 mile final, runway 26 left, Munich.
Romeo traffic, Lufthansa 7 Victor Tango, 5 mile final, 26 left, Munich. Hundred above, 500. Minimum. Flight slope. 40, 30, 20. Retard. Switcher 9, Victor Tango behind, landing 320 on runway 26 left, stand up break behind. Many traffic, Lufthansa 7, Victor Tango, clear, Bravo 1126 left. Mana Victor Tango board. Take off runway 26 left. Water can see down. Switch to Victor Tango, airborne 2013.
Houston, Donna Victor, Tango, passing 5000, climb 330, direct to the contact. Ei tuu pidemmälle. No ei se mitään, ei se mitään. Koska mennään Jack ja Jarppinen pari. No. En tiiä. Enpä tiiä. Se on niin hölmö se Jack. Thank you.
Alpha 1 pushing from gate 208 facing north. Ranger Beacon, der Manager Star Fox, der Push Start, 1162, die Orange Line facing south. Engine traffic, Eurowings Sofa 1, taxi to holding point, runway 26 right via Whiskey 2, November 3, November and Alpha 13. Zepic, Condorana, Sarelta Taxing, Entry Sierra 6, Vary Oscar 1, Orange, Charlie 5.
24 flight, 4 radio check.